Viimeinen avaruuskappale, mitä tällä kurssilla käydään läpi, on pallo. Mulla on täällä esimerkkinä pallosta tämmönen istumapallo, jumppapallo siinä on siis sisällä ja sitten siinä on tämmönen suojakangas päällä. Mitä lasketaan pallon tilavuus ja pinta-ala? Niin tilavuuteen tarvitaan ihan samalla tavalla kuin ympyrään tää säde. Säde on puolet halkaisijasta. Ja pallossakin kaikki pallon pinnan pisteet ovat yhtä kaukana keskipisteestä. Eli tarvitaan aina joko tietää mikä on halkaisija tai säde, niin saadaan tietää myös se toinen puuttuva mitta. Sitten 4 kertaa pi kerta sädepotenssin 3, eli nyt kun ollaan avaruusgeometriassa, niin tarvitaan 3 ulottuvuutta. Se tulee tästä kolmosesta eksponentista. Sitten lopuksi jaetaan 3. Ja pinta-ala, pallon pinta-ala lasketaan 4 kertaa pi kertaa säde toiseen. Eli tässä eksponenttina 2, joka kertoo jo siitä, että todennäköisesti on pinta-ala kyseessä. Katsotaan esimerkki. Meillä on nyt tuo säde tässä pallossa 35 senttiä. Ja tehtävänä on laskea paljonko siihen mahtuu ilma litroina. Muistetaan, kun käytin näitä yksikkömuunnoksia läpi, että päästin suoraan kuutiodesimetreistä litroihin, niin kannattaa tässä vaiheessa jo muokata tätä senttimetrilukua desimetreiksi. Eli 35 senttiä on 3,5 desimetriä. Ja lasketaan suoraan tällä desimetriluvulla, niin päästään laskemaan suoraan näitä litroja. Eli otetaan tilavuus ensin ja lasketaan 4 kertaa pi kertaa tuo sädepotenssin 3, eli 3,5 potenssin 3. Jaetaan lopuksi 3 ja saadaan vastaukseksi suunnilleen 180 litraa. Tai nyt tässä vaiheessa 180 ja se on kuutiodesimetriä ja se on sama kuin litroja sitten. Eli 180 litraa ilma mahtui tähän jumppapalloon tai istumapalloon. Sitten paljonko me tarvitaan kangasta, jos me tarvitaan tähän just tää suoja. Katsotaan sekin, eli lasketaan tää pinta-ala. 4 kertaa pi kertaa säde toiseen. Mutta nyt mietitään, kun tätä pinta-alaa lasketaan ja kankaista on kyse, mitä tarvitaan siihen, niin tarvitaan itse asiassa ei tuo senttimetriä eikä desimetriä, vaan yleensä kankaissa lasketaan metrihinta, niin lasketaan metreissä. Ja 35 senttiä on 0,35 metriä. Eli 4 kertaa pi kertaa 0,35 ja sitten tämä yksikö on tässä jo metrejä. Ja se piti muistella, että potenssiin 2. Ja siitä vastaus on 1,54 metriä. Potenssiin 2. Eli tässä yksikö on sitten 4 metriä.